4 tuntia 32 minuuttia. 1 tunti 50 minuuttia. 4 tuntia 35 minuuttia. 3 tuntia 23 minuuttia. Ja viimeisen 7 päivän aikana niin mulla oli 24 tuntia 51 minuuttia. 1 kokonainen vuorokausi viikossa. Joo. Mä voisin kertoa, että mun Asiantuntijoiden mukaan ruutuaika ei saisi viihdekäytössä ylittää 2 tuntia päivässä. Silti monella se täyttää pakollisten menojen jälkeen vielä vapaa-ajankin. Mähän saatan olla päivän aikana silleen, että mulla on läppäri. Sitten mulla on puhelin kädessä, niin se vaan siitä jotain muuta. Ja parhaimmassa tapauksessa mulla on siihen lisäksi telkkari tai pädi vielä samaan aikaan päällä. Erilaiset ruutu- ja älylaitteet ovat alkaneet hallita elämää niin voimakkaasti, että niiden paikkaa yhteiskunnassa ei enää kyseenalaisteta. Kaikki on jotenkin laitettu toimimaan sitä kautta. Minkä mä kyllä ymmärrän, paljon helpompaa se on kuin Kaikki tuollaiset arkista asiat, ihan pankkipalvelut ja kaikki on käytännössä ruudun takana. Jep. Se, että mä en ehkä katso sua silmiin, kun puhut mulle, on yhtä hyväksyttävää kuin se, etten sosiaalisen median takia jaksa keskittyä 10 sekuntia pidempään. Eli ollaanko me teidän mielestä riippuvaisia puhelimista? Ollaan. Nyt todellakin. Kyllä. Ihan liikaa. Mutta kuinka suuri osa riippuvuudesta on ihmisen omaa syytä? Jos miettii niin kuin somea, se on bisneksiä. Ne on rakennettu silleen, että ne haluaa saada sut niin kuin jäämään koukkuun siihen. Eli some on kuin sokeri. Onko se joka vie eniten sulla ruutuaikaa? Melkein joo. Tai siis ylivoimaisesti kyllä. Hauskaa vappua! Koska koronavuosi on saanut mut ymmärtämään, miten merkittävää elämä ruutujen ulkopuolella on. Halusin haastaa myös perheeni ja ystäväni miettimään teknologian vaikutusta aitoon elämään. just ei sellaista. Millaisia yksilöllisiä ja sosiaalisia haittavaikutuksia ruutulaitteella sitten on? Tähän kysymykseen vastaaminen osoittautuikin yllättävän vaikeaksi, sillä teknologian hyödyt nähdään usein haittoja suurempina. Eihän me oltaisi tässä tilanteessa ilman teknologiaa. Kun me tiedetään, mihin me ollaan pystytty, tai mitä me ollaan pystytty tekemään teknologian avulla, niin totta kai me halutaan jatkaa samaa rataa myös. Miltä maailma näyttäisi ilman teknologiaa? Sen päätin selvittää haastamalla mun tyttöystävän olemaan ilman minkäänlaisia ruutulaitteita 72 tunnin ajan. Mikaela on näin korona-aikana saattanut käyttää 6 tuntia päivässä ruutujen tuijotteluun. No on se aika paljon, kyllä sen on tiedostanut silleen aiemminkin. Se on niin paljon helpompaa viihdykettä kuin mikään muu. Vaan avaat näytön ja laitat jotain pyörimään. Ei enää Instagramin selailua, sarjojen katselua tai ylipäätään teknologian tuomaa helppoutta. Millaisia keinoja Mikaela keksii selvitäkseen arjestaan? Ja millaisen uuden merkityksen hän löytää vapaa-ajalleen, yksin ollessa sekä läheisten seurassa? Mikä sä luulet, että tulee olemaan vaikeinta siinä, että sulla ei enää olekaan puhelinta ja tietokonetta? Jos joutuu olemaan yksin, niin ei saa niinku mitään musiikkia tai äänikirjaa tai mitään. Joutuu olemaan hiljaisuudessa eikä kuunnella mitään. Mikä siinä hiljaisuudessa on niin vaikea? Haetteko te koskaan turvaa teidän puhelimesta, kun te olette yksin? Joo. Aina. Sä vaan avaat sen puhelimen, sä vaan tälleen selaat sitä alkunäyttöä tällä eestä, mukamas tekisit sillä jotain, vaikka et sä oikeasti tee sillä mitään, mutta koska sä et voi näyttää muille ihmisille, että sä oot oikeasti, sä vaan olet. Silloin kun sä oot yksin jossain, sä et vaan tiedä niin kuin, miten päin sun pitää olla. Se on, kun on tottunut siihen, että on joku melu tai joku niin kuin häiriötekijä, niin sit sitä on vaikea olla ilman sitä, kun se on se normi. Ihmiset ei enää tiedä, mitä ne tekee, jos ei ne ole puhelimella tai jollain ruudulla. Kuvittelet, silloin kun me oltiin pieni, niin keksittiin kaiken maailman leikkejä ulkona pihalla. Että mä oon prinsessa ja sä oot toi ja toi. Ja sitten nyt jos kaikki on niin siihen, että sä katsot YouTubessa jotain sarjaa, että niin tuleeko kaikki niin silleen tarjottimella, että sun ei tarvitse tehdä mitään efforttia sen eteen? Jos mun pitäisi vaan olla tässä sohvalla ilman mitään laitetta, niin mä oikeasti tietäisi, mitä mä tekisin. Istuin tässä, pyörittelisin peukaloita. Ajattelisin. Ruutuaika on semmoista tyhjän ajan täyttämistä. Sulla on aina aikaa katsoa se seuraava jakso, koska se on niin helposti saatavilla, mutta sitten että lähtisit se puolen tunnin lenkille, niin se on aina silleen, no ei mulla ollut aikaa. Mutta sitten sulla on ollut aikaa katsoa seuraava jakso ja seuraava jakso ja seuraava jakso. Tätä Netflix-sarjaa. Jos on selannut kaikki sosiaaliset mediat läpi
ja sitten sulla ei ole mitään tekemistä, niin sä aloitat uudestaan, mutta sinne ei ole tullut mitään uutta. Niin sitten sä vaan etsimällä etit jotain muuta selattavaa. Että siinä tilanteessa voit hyvin ymmärtää sen, että siinä ei ole mitään järkeä, mitä sä teet. Ja vaikka ottaa kirjan käteen ja lukee tai ihan mitä vaan muuta. Ajan tuhlaaminen, mielikuvituksen puute sekä vaikeus sietää yksinoloa ja hiljaisuutta on seurauksia ruudun parissa vietetystä ajasta. Mutta millaisia muita yksilöllisiä vaikutuksia korkealla ruutuajalla voi olla? Ahdistusta. Kyllä se on ahdistusta ja esimerkiksi itsellä on suoraan niin kuin pelaamisesta niin kuin tullut. Että jos on niin kuin tullut pelattua oikeasti niin kuin tosi paljon, niin sitten siinä vaiheessa jäät niin vahvasti koukkuun, että se ottaa kaikki ympärillä tapahtuvat asiat niin kuin jäädä koko ajan niin kuin väliin. Et kyllä mä koen niin kuin siinä vaiheessa niin kuin ahdistusta sen jälkeen, kun mä en ole oikein saanut niitä asioita niin kuin aikaiseksi. Kyllähän se niin kuin myöskin vaikuttaa meidän parisuhteeseenkin välillä. Mä oon eniten huolissani siitä keskittymiskyvystä. Että se on niin helposti se lähtee niin helposti, että kun sulla on se puhelin siinä ja sit sä vaan otat sen käteen ja sit yhtäkkiä koko muu maailma menee silleen Mä vaan, että mun läppäri on sillä 8 tuntia putkea, tuijotan sitä. Kyllä. Sen jälkeen, mun keskiarvo on tippunut. Nykyään tuntuu, että puhelin on vaan toi älylaite, tuonne pieni marasoitto. Ja taas häirinyt tekijä, ei pysty edes keskittymään. Mä vastaan. Ei mä vastaa, mä saan sen takaisin. Tuossa olikin noita vapaita. Mistä mä näen sen? Koska mä tiedän, että mun veli käyttää päivänsä hyödyksi tekemällä just sitä, mitä se haluaa, mä päätän käydä selvittämässä, että millaisia asioita se sitten oikein tekee sillä aikaa, kun muut on kiinni ruuduissa. Muntakin menee tulla tälleen supereen. Mä oon vähän kuumattiin. Pyrin skeittaamaan niin paljon kuin pystyn. Se on oikeastaan muin toimi. Tekee hyvää mielelle. Siitä tulee hyvä fiilis. Ja kyllä mä sitten valitettavasti niitä näyttöjäkin tuijottelen. Mutta kyllä ne hienoimmat jutut tapahtuu siellä skedeemässä tai kavereiden kanssa pihalla sekoillessa, sillä perheen kanssa hengaillessa. Mitäs nää taulukki? On ollut kiva kyllä nykyään maalailla ja piirrellä, koska se on kyllä paljon järkevämpää tekemistä kuin luurilla oleminen. Se on siistiä, just kun rupeaa tekemään jotain luovaa juttua. Siihen uppoutuu sillä lailla just, se on niin siistiä ja kiva, jos sä saat hirveät kiksit siitä. Sä oot tillaan vähän maalannut, mä oon jotain tehdään tähän näin. Yhtäkkiä se rupeaa menemään vaan pidemmälle ja koko ajan keksit lisää. Yhtäkkiä on mennyt se 3 tuntia ja ei olisi muistanut juoda vettä. Tää on itse asiassa hyvä jengille, jos haluaa päästä siitä puhelimestakin vähän eroon. Sitten kun pikku viikko. Sitten sä voit julkisissa just sillä sen sijaan, että otat se puhelimen ja rupeat selaa sitä, voit vaan rupeat töhertää jotain. Onkin mitä just duunissa. On monenkin jo. Nykyään tulee ehkä helpommin tylsää. Koska sillä ei ole niin läsnä enää siinä, enemmän läsnä siellä puhelimessa. Se on niin helppo tapa nähdä koko ajan kaikkea uutta. Just koko ajan ole yhteydessä joka paikkaan ja nähdä kaiken. Ehkä se vaikuttaa mielenkiintoisemmalta kuin se itse on se hetki, missä sä elät. Jokaisessa hetkessä on jotain hienoa. Ota kaikki irti siitä. Mikä sulla on siinä? Kauppalista. Mitä varten? Voi vain olla puhelimessa kauppalistaan ja piti kirjoittaa ylös eilen kaikki, mitä mä olin suunnitellut. Minkälaisia asioita sä joudut tekemään eri tavalla? Aamulla herätykset, niin siihen tarvii puhelinta. Mulla on toi herätyskello, mutta siinä ilmeni, että batterit oli loppu. Ja sitten ne piti käydä hommaamassa uudet, että sitä pystyi käyttämään. Sitten muitakin niinku ilmoituksia, mitä ei muuten muista, jos ei puhelin ilmoita niistä. Se voi olla kyllä, että ihmisten muisti huonontuu, koska ne ei joudu harjoittaa sitä ollenkaan. Et ennenhän ihmiset on muistanut usein ihmisen puhelinnumeron ulkoota, mutta en mä muista kenenkään puhelinnumeroa, koska mulla ei ole mitään tarvetta opetella niitä. Mutta se on, koska meillä nyt on ollut nämä laitteet jonkun aikaa, niin se on myös tottumuskysymys. Sä oot vaan tottunut käyttää sitä jokaisessa hetkessä, kun sulla ei ole mitään muuta. Multakin kaikki, jotka kuuli, että mä teen tätä, niin on kysynyt, että no mitä sä oot sitten tehnyt.
Oliko Ylsäällä sellainen? Ei. Sain aikaan sellaisia asioita, mitä mä en yleensä tee, kun mulla on se näyttö, joka oli tosi kivaa. Sillä aikaa, kun Mikaela nauttii elämän pienistä tekemisistä, me voidaan miettiä sosiaalisen median vaikutusta siihen, miten me koemme arjen. Se, miten someprofiilit täyttyy lomakuvista ja menestyksen hetkistä, kun todellisuudessa elämä koostuu arjesta. Eikö sulla sitten tule semmoinen ihan hirveä niinku tosielämän kammo, koska sä näet, että kaikki on niin täydellistä ja sä näet sun oman ympäristön, joka ei ole yhtä täydellinen ja sä et vaikka ole koko aika jossain Malediiveillä jossain katsomassa vähän delfiinejä. Barcelonassa juomassa vähän olutta Skedemissä. Ai että. Sitten mä avaan tosta meidän 2 ikkunan ja katselen tonne Concrete Jungleiin, niin kyllähän siinä vähän tulee semmoinen paljon helvetti. Silleen, että se on paljon helpompi olla maassa nykyään koko ajan. Tai silleen, että just kun sä näet koko ajan semmosia siistejä juttuja ihan liikaa, niin sit sä et osaa arvostaa enää niitä perus hienoja pieniä juttuja. Kävin kysymässä mun omilta vanhemmilta, millaista arkea oli ennen digitalisaatiota. Halusin kuulla, millaisista asioista itse olen voinut tehdä paitsi. Jeg tror, at den generation, som er i dag, altså vores børn, de går glip af en hel masse. De går glip af det med at være sammen med venner. Sætte i fred og ro, læse en bog, nyde naturen, gå ned i fotoforretningen, hente billederne, som man har fra sin ferieture. I dag, der kigger man på sin telefon, så siger man, væk. Den måde, at tingene foregår i dag, det er hvis det ikke er noget, der lige interesserer på 15 sekunder, så er det videre til det næste. Asioilla oli erilaisia merkityksiä silloin. Alle her nu. Nu. Hvis det ikke er nu, så er det ligegyldigt. Alle de ting, som vi vokser op med, det forsvinder bare. Og det gør faktisk, synes jeg, livets fattigere. Sitten ollaan hiihtämässä, vertailemassa. Se elämäntapa oli paljon sellaista ulkoilua, urheilua. Me luisteltiin, me hiihdettiin, mutta enimmäkseen se elämä keskittyi siihen, että me yhdessä tehtiin niitä asioita. Kesällä pelattiin pesäpalloa, missä oli myös vanhemmat mukana, lasten vanhemmat. Eli todella semmoista niin kuin yhteisöllisyyttä koko ajan. Ja siis kokoonnuttiin paljon enemmän siis myös sukulaisten kanssa, ystävien kanssa ja oltiin läsnä kasvokkain ja juteltiin ja puhuttiin ja tehtiin tietysti muutakin kivaa yhdessä. Se oli niinku semmoinen, mitä just sieltä nuoruudesta ja lapsuudesta muistan. Se oli järvenrannassa. Vanhemmat teki tämän niinku kalamajaksi. Ja siellä siis täälläkin nyt on tämmöinen porukka. Lapsia ja aikuisia tuolla. Kommunikoitiin sitten niillä välineillä, mitä oli. Ja se sujukaan, se ei niinku kaivannut mitään muuta siihen. Se oli ihan normaalia elämää silloin, että soitettiin sillä lankapuhelimella ja lähetettiin postikortteja ja kirjeitä. Ja voi että se oli ihanaa aina saada kirjeitä, postikortteja. Tällaisia me tehtiin silloin, kun oltiin nuoria. Aika meni, kun joutui itse tekemään almanakankin. 1973. Totta kai kaikki oli niinku hitaampaa se kommunikaatio, mutta kun se elämä oli muutenkin niinku tavallaan hidastahtisempaa, niin se ei haitannut yhtään mitään. Hvis du spørger mig, hvad telefonen har gjort, den har overtaget verden for de fleste mennesker. Det er ligesom om deres liv det er fokuseret på, hvad der foregår i deres telefon, frem for hvad der foregår i virkeligheden. Det er altid et spørgsmål om, lige et øjeblik. Folk skal tjekke deres telefon, og så, hvad siger du? Og det er faktisk nogle gange, at telefonen den er lidt den er respektløs over for mennesker. Koko aika on semmoista niinku siinä ihmisen kanssa niinku yhdessä olossa, niin siinä on niinku häiriöitä koko aika. Siitä se keskittyminen, se puuttuu. Ihan semmoinen 110% keskittyminen, jos se teknologia on siinä lähellä. Ja De lever livet igennem deres telefon. Man gjorde tingene sammen før. Nu gør man alene med sin lille device. Ruutulaitteiden haittavaikutukset ei siis vain rajoitu yksilöön, vaan myös sosiaalisissa tilanteissa elämä tuntuu pyörivän puhelimen ympärillä. Millaisia huomioita sä teit, nyt kun sä oot ollut muiden seurassa ilman puhelinta? Mä huomasin ehkä niitä asioita, mitkä on itselle silleen jotenkin ahdistavia tilanteita, että missä hakee turvaa sit siitä puhelimesta. Joku ikävämpi keskustelu tai joku vähän semmoinen
vaivaannuttamatta pitkäveteinen ja sitten ehkä rupeaa tuijottelemaan muualle ja etsiä, että missä on pakoreitti. Jos ei saa taskussa. Viestillä on ehkä helpompi sanoa jotain asioita, koska sitten ei tarvitsisi niinku itse olla niin kiusallisena siinä. Niin, siis toi miten mä nyt sanon tänne. Että sellaiset tilanteet, jos ehkä niinku tulee sitten jälkeenpäin aina tulee. Mulle tulee ainakin monta kertaa semmoinen, että ei vitsi, olisi pitänyt sanoa tää tai olisi muotoilla tää tolleen. Niin jos mä saan niinku miettiä itse rauhassa silleen ikään kuin muilta suojassa, niin tulee ehkä vähemmän tollasia. Et viestillä saa muotoiltua tavallaan mietittyä sen, miten sen sanoo, niin paljon tarkemmin. Siinä on tietenkin aina se riski, että se ymmärretään kuitenkin väärin. Niin on se aina. Että se ei välttämättä ole ihan aitoa aina myöskään. Voi, ihanat. Det er jo dengang, man lærte at holde i hånden, dengang man datede. Og ikke brugte nettet til at date. Holdt man i hånden. Ei ollut Tinderiä silloin. Nej. Der er jo ikke nogen følelse af telefon, det er bare en linje, man skriver. Du kan skrive, I love you, for eksempel. Men der er jo ikke nogen emotion i en tekst. Altså, men vi siger så meget, I love you, Mario. Det er en emotion. Og det er klart, at emotion, det forsvinder jo totalt, hvis al kommunikation foregår via en tekst på en telefon. No siitähän puuttuu kaikki kasvojen eleet, siitä puuttuu kaikki niinku kehon kieli, kaiken maailman pienimmätkin niinku äänähdykset, mitkä kertoo tosi paljon siitä, että mitä se vastaanottaja on oikeasti mieltä. Tai onko se joku 75% siitä kommunikoinnista muuta kuin sanoja? Usein kun viestittelee, niin siinä on niin helppo feikata. Vaikka se on hauska juttu, mutta mä en ehkä nauraisi, vaan mä ihan pokerinaamalla vaan laitan hirveän kasan nauruemoneita. Nyt saattaa niinku joka päivä viestitellä ihan turhan päiväisistäkin asioista, mutta sitten saattaa jäädä ne tärkeät asiat kyllä kertomatta. Mikä susta on osoittautunut vaikeammaksi tämän haasteen aikana? No ehkä se, että ei pystynyt olemaan yhteydessä kehenkään. Tai että mulla ei ollut mitään hajua, että mitä ihmisille kuuluu, jos mä en nähnyt niitä fyysisesti. Se, että voi keskustella myöskin WhatsAppin kautta tai Snapchatin kautta, näkee kuulumisia Instagramin kautta, niin on perillä ihmisten asioista paljon enemmän. Musta tuntuu, että ihmisten tuttavapiirit on myös kasvanut aika paljon teknologian myötä, koska sosiaalisessa mediassa sä seuraat niin paljon eri ihmisiä, että sit jos sulla ei olisi sitä teknologiaa, silloin olisi vähän vaikea pysyä perässä, että mitä jollekin sun yläastekaverille, jota sä et ole nähnyt 10 vuoteen, että mitä sille kuuluu. Sä voit niinku olla yhteydessä sun kaikkiin niinku vanhoihin kavereihin. Niin kuin Marko sanoi, että se voi niinku näyttää sen niille Italiassa oleville niinku sukulaisille vaikka, miten sillä menee ja tälleen. Niin sit mä olin silleen, että joo, ihan hyvä pointti. Mutta aika usein se, mitä sä lisäät vaikka Instagramiin, se on niin siloteltu ja oikeastaan epäaito. Että oikeastaan se, joka sen näkee, ei oikeasti tiedä yhtään mitään, miten se sulle vähän vaikka kuuluu. Ja sitten ei tule niin helposti vaikka kysytty, että no mitä sulle kuuluu tai mitä sä oot niin, tehnyt, koska sä oot silleen, no mä oon nähnyt, mitä sä oot tehnyt. Että sit jos sulla ei olisi sitä teknologiaa, niin sit kun sä näet fyysisesti, niin silloin sä oikeasti haluat kuulla, mitä niille kuuluu. Tois ehkä myös haluaa nähdä useammin. Näyttelenkö mä noita? Vaikeiden tilanteiden ja aitojen tunteiden kohtaamatta jättäminen sekä tarve olla yhteydessä moneen paikkaan samaan aikaan johtaa usein siihen, että emme huomioi niitä ihmisiä, jotka ovat meidän lähellä. Ennen Mikaelan haasteen päättämistä halusin vielä jutella läheisteni kanssa siitä, että millaisia vaikutuksia digitaalisilla laitteilla on meidän kykyyn olla läsnä. Se tiedostaa sen, että sitä tarkistaa sitä puhelinta, mutta sitä ei huomaa, että kuinka häiritsevää se on muille, jotka ei välttämättä tee sitä. Selittää jollekin toiselle jotain. Ja sit huomaakin, että se vaan näpyttelee sen kännykkään ja ei edes kuuntele. Ja vaikka se yli olisikin silleen, että joo, mä kuuntelen, mutta silti siitä tulee vähän sellainen, että no kun sä et anna sitä huomioon mulle, niin kuuntelet sä oikeasti. Niin, että se kuuntelee vaan silleen sivukorvalla ja sitten menee puolet ohi ja sitten se kysyy silleen, no mitä mä sanoin. Niin, tai vaikka se kuuntelisi, niin sit se tavallaan ei vastaa mitään siihen. Niin. Ja sitten jatkaa näpyttelyä ja sitten kohtaa vaan silleen, niin. Se on vähän niin kuin häiriöntekijänä siinä, jos teillä on keskustelu käynnissä, mutta jos sä näet, että sun puhelimessa välähtää, niin ei ole enää läsnä siinä hetkessä.
Ja menee kaikki ihan ohi, koska keskittyy vaan siihen, mitä siinä puhelinruudulla on. Kun ei ollut itse sitä, että jos tuli hiljainen hetki tai jotain, niin ei voinut katsoa sitä näyttöä, että onko tullut jotain ilmoituksia, mutta sitten muut teki sitä. Ja sitten vaan istuu siinä tyhmänä silleen, että hei, että tässä on oikein ihminen, että puhukaa mulle. Niin kyllä sen huomioi paljon paremmin sitten. Silloin, että jos on itse tosi läsnä siinä tilanteessa, niin sitten kyllä huomaa sen, että jos muut ei ole. Aina kun on jotkut juhlat tai jotain, niin kaikilla on se, että oh, vitsi, mä haluan ottaa jonkun hienon Instastorin tai joku tosi hienon kuvan. Onko se niinku myös sellainen juttu, joka vaikuttaa siihen, että olet sä läsnä. Jos on vaan sitä, niinku, että no, nyt lavastetaan tämä tilanne ja sen jälkeen 20 minuuttia kaikki istuu puhelimella muokkaamassa sopivaa tekstiä ja tägäämässä ja laittaa filtteriä ja efektiä ja muuta. Ja sitten sit kun se on tehty, niin sitten niinku jatkuu. Tai jos menee johonkin konserttiin tai jotain, niin sieltä on pakko ottaa video, jotta sä näytät kaikille muille, että sä olit siellä. Wow, mitkä maisemat, Niin, kattokaa missä mä oon, kattokaa niin. Se ottaa ehkä pois siitä hetkessä olemisesta. Ajattelin se valmiin kuulemaan tarinan. Kerro vaan. Okei. Nuori nainen pöllyttää ruskan värjäämää lehtikasaa Koffin puistossa. Kävelen ohi ja hymyilen. Ihanaa, kun toiset pysyvät leikkisinä, mietin. Sitten huomaan pusikon takana kännykkäkameraa pitelevän poikaystävän. Uudestaan ja uudestaan nainen kahmii lehtiä maasta, heittää niitä ympärilleen ja nauraa. Poikaystävä kuvaa kärsivällisesti. Kun kuvat ovat otettu, lehdet eivät kiinnosta enää ketään. Harvoin se päivä törmään johonkin muunnelmaan tästä skenaariosta, jossa on aina meneillään photoshoot. Kuvaa, kun nauran Kreikan meren alkossa. Kuvaa, kun juon lattea kahvilan terassilla. Kuvaa, kun seison tämän kivan värisen seinän edessä tai kukkivien alppiruusujen keskellä. Photoshooteissa tuotetaan sisältöä. Tallennetaan fiktiivisiä muistoja tilanteista, joita ei luultavasti olisi tapahtunut, jos taskussa ei aina kulkisi mukana kamera. Mietin usein, kuinka paljon tekemistämme ohjaa nykyään se, millainen visuaalinen jälki tekemisestä jää. Teemmekö asioita siksi, että haluamme kokemuksia vai siksi, että kokemuksen voi kuvata? Tuntuu ihan silleen rauhalliselta. Kaikki se hyvä, mitä niinku puhelimen käytöstä tulee, niin se jäi pois, mutta myös kaikki se huono. Et just sitä, että ei tule liikaa ärsykkeitä. Ja kyllähän se niinku helpottaa ja tippää ruudut pois. Aion olla enemmän läsnä tilanteissa ja jättää puhelimet syrjempään. Just kun on kavereiden kanssa, sitä ei tarvii siihen pöydälle viereen. Mikään ei ole niin tärkeää, että se pitää tarkistaa siinä parin tunnin aikana. Et vaikka se ei ole itselle ehkä tuntunut silleen, että se häiritsisi, niin kyllä se nyt sitten, kun itsellä ei ollut sitä puhelinta ja sittenkin kun muut tarkistaa puhelinta, niin sitten sen ehkä huomasi sen, että kuinka turha se niin oikeasti on. Ikään kuin olisimme kaikki mukana jossain omituisessa farssissa, jonka kaikki tietävät olevan valhetta, mutta olisimme vain yhteisenä sanomattomana sopimuksena päättäneet leikkiä mukana. Ja niin kai me oikeastaan olemmekin.